Mä eilen aloitin sillä tavalla tämän asian ennen kuin oikeastaan puhuinkaan mitään varsinaista aiheesta, niin halusin alustaa sellaisella todistuksella, jossa kerroin, mitenkä valtava Jumalan rakkaus meitä kohtaa. Ja tekisi mieli tänäänkin vähän aloittaa samalla tavalla, mutta tässä roomalaiskirjeen 8. luvussa on yksi jae, joka on monta kertaa pysäyttänyt miettimään sitä Jumalan rakkautta, koska se on ainakin minulle ollut matkan varrella vaikea ymmärtää, että kuinka suuri ja valtava on Jumalan rakkaus minua kohtaan ja meitä ihmisiä kohtaan yleensäkin. Ja monella ihmisellä saattaa olla sellaisia samanlaisia vaikeuksia tänäkin päivänä ymmärtää, mikä on Jumalan rakkaus omalle kohdalle, eikö vaan? Se johtuu monista asioista elämämme matkan varrella. Mutta mä uskoisin näin, että vaikka minkälainen olisi tausta, silti kukaan meistä ei voi käsittää sitä tässä ajassa, että mikä Jumalan rakkaus suuruudeltaan oikeasti on. Ja miksi puhun nyt Jumalan rakkaudesta tässä alussa, mä haluan sen tähden tuoda tätä asiaa esille, koska kaikesta, mitä me tänäänkin saamme lukea ja kuulla, täällä mitä julistan ja luemme sanasta, kaiken taustalla kumpuaa Jumalan rakkaus. Ja Jumalan rakkaus on se, jonka kautta me saamme kokea myöskin Jumalan muuttavan voiman. Tässä roomalaiskirjan 8. luvussa sanotaan 32 jakeessa näin. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkia muutakin hänen kanssansa. Jos tätä ajatellaan, tätä jaetta, kuinka Jumala sanoo, että hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme. Siinä on jo valtavasti käsittelemistä, että kuinka joku antoi oman poikansa, ja vielä kun kysymyksessä on Jumala, kaikkivaltias Jumala, meidän isämme, antoi ainokaisen poikansa meidän edestämme kuolla, että sen johdosta meillä olisi iankaikkinen elämä ja välttyisimme kadotustuomiolta, iankaikkisesta erosta Jumalasta, joka on järkyttävä ja hirvittävä asia edes kenenkään ymmärtää, ajatellakaan kovin pitkälle. Varmasti niin kuin itsekin olet ajatellut joskus sitä, että mitä se oikein voi tarkoittaa, jos me joudumme eroon iankaikkisesta Jumalastamme iankaikkisesti. Emme koskaan saa enää pienintäkään hipaisua kokea hänen läsnäolostansa. Emme hänen rakkaudestansa, emme hänen voimastansa, emme hänen olemuksestansa, läsnäolostansa millään tavalla. Kun kaikki valkeus, kaikki hyvyys, kaikki viedään pois, niin me emme voi käsittää, kuinka suuri voi olla se pimeys, mikä jää jäljelle. Ja sinne kuitenkin jotkut ihmiset todennäköisesti joutuvat. Vaikka Jumalan tahto on, että yksikään ei hukkuisi, kukaan ei joutuisi kadotukseen. Silti me tiedämme, että kaikki eivät ota vastaan tätä ilosanomaa. Jos me tätä ajattelemme hetkenkään ja syvällisemmin ajattelemme, että kuinka tämä on mahdollista, että joku voi sinne joutua, niin me joudumme suureen hätään itse, emmekä voi sitä käsitellä, emmekä ymmärtää. Ja siksi se onkin meiltä monesti sellainen asia, että meitä Jumala ei salli sillä asialla liian paljon päätä vaivattavan, mutta jonkin verran meidän tulisi ymmärtää, että mikä karmea kohtalo on odottamassa heitä, jotka eivät vielä ole pelastuksessa. Mutta Jeesus tuli tämän tähden, osoitti sitä
meille sitä isän rakkautta, että hän otti päällensä tämän rangaistuksen, jonka seurauksena joudutaan iankaikkiseen kadotukseen. Hän kärsi meidän syntiemme tähden. Tuo rakkaus oli niin valtava Jumalalta, että hän tuli ihmiseksi lihaan ja kärsi itse tuossa ihmisruumiissa Jumala rangaistuksen, jonka hän oli itse säätänyt syntisille ihmisille. Että armo, jonka hän oli itse sanonut antavansa niille, jotka hänen uskovat, tulisi ihmisille, jotka ansaitsisivat kaikki, me mukaan lukien, tuon kadotuksen, helvetin tulen. Jos näitä vähän maistelee, voi alkaa ymmärtämään jotain siitä, mitä tuo rakkaus oikeasti on. Se on niin valtava se rakkaus. Ja kun tässä sanottiin, että kun hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkia muutakin hänen kanssansa. Eli jos sinä tänä päivänä olet pelastettu, niin sinä olet saanut ottaa vastaan sen lahjan, jonka Jumala rakkaudessaansa sinulle antoi. Mutta se on vain alku. Se on vain alku, josta lähtee Jumalan rakkaus virtaamaan sinua kohden. Se on vain alku sillä iankaikkisella tiellä, jossa Jumalan rakkaus muuttaa sinua itsensä kaltaiseksi päivästä päivään. Ja pitää huolen kaikesta, jos me vain uskomme. Sen, mitä hän on luvannut, sen hän täyttää. Tämän alustavasti tähän alkuun ja rukoillaan pyydetään sanalle vielä siunausta. Isä kaikkivaltias, pyhä Jumala, kiitämme sinun pojasta Jeesuksesta Kristuksesta tänäkin päivänä. Herra, kiitos, että saamme olla sinun nimessäsi koolla tässä lähetysseurakunnassa Oulussa. Ja Herra, kiittää tästä valtavasta lahjasta, jonka olet lahjoittanut meille armostasi, että me saamme kutsua itseämme tänä päivänä Jumalan lapsiksi. Herra, me emme tiedä vielä, mitä meistä tulee, mutta Herra, me tiedämme, että minne me olemme matkalla. Ja kiitämme, Herra, siitä armosta tänäkin päivänä, että sinä olet luvannut pitää meitä kädestä kiinni ja huolehtia meistä jokaisena päivänä, olipa meidän elämämme tilanteet mitkä tahansa. Herra, sinä tänäkin päivänä saat meidän kaiken kiitoksen ja ylistyksen ja kunnian. Herra, tänäkin päivänä sen tähden vain, koska sinä olet ainoa arvollinen sen saamaan. Me kiitämme, Herra Jeesus, että sinä menit ristille, kannoit meidän syntimme ja sairautemme päälläsi. Me kiitämme, rakas Jeesus, että sinä tänäkin päivänä kutsut syntisiä, sinä kutsut sairaita. Ja Herra, jokainen saa tulla rohkeasti, ilman mitään pelkoa, ilman minkäänlaisia omia ansioita, vaan täysin luottaen, Herra, sinun valtavan rakkauden voimaasi, joka muuttaa meitä, joka antaa meidän syntimme anteeksi, joka parantaa meidän sairautemme. Herra, sinulle kunnia, mitä tänäänkin tulet tekemään tuon valtavan rakkauden voimasi kautta, koska sinä haluat lahjoittaa meille kaiken muunkin, mitä sinä olet varannut meitä varten tällä matkalla jo tässä ajassa. Ja Herra, sen jälkeen kun me täältä siirrymme, niin siellä ikuisessa kirkkaudessa sinun kanssasi. Herra, me ylistämme ja palvomme, että sinä olet lähettänyt tänään meidät tänne. Me kiitämme siitä armosta, että sinä puhut meille. Sinä, Herra, annat sanasi meille. Ja sinä puhut pyhän henkesi kautta seurakunnalle, mitä sinä tahdot tänä päivänä antaa opetusta ja johdatusta meille. Siitä me kiitämme. Avaa meidän sydämet ottamaan vastaan, Herra, enemmän vain sinun rakkauttasi, enemmän vain sinun voimaasi, enemmän vain sinun viisauttasi, enemmän vain ymmärrystä, Herra, että me pysyisimme raittina tällä tiellä valvoessamme, kulkuessamme sinun kanssasi, Herra. Ojenna, Herra, väkevä kätesi tänä päivänä jokaisen janoavan ylle, niin että he saavat täyttyä, Herra, sinun sanastasi, sinun pyhän hengen läsnäolostasi, sinun muuttavasta voimastasi, sinun rakkaudestasi, Herra.
Herra. Ojenna väkevä kätesi niin, että Herra, tänäänkin iltana me saamme todistaa, että sinä elät meidän keskellämme. Että sinä olet kuollut ristillä, vaan sinä olet ylös noussut, Jeesus Kristus, meidän Herramme. Ja sinä elät tänä päivänä, hallitset tänä päivänä. Ja sinulla on kaikki valta tänäkin päivänä. Kaikki valta tänäkin päivänä tässä salissa, tässä kaupungissa, tässä maassa, koko maailmassa. Ja me tiedämme, Herra, että sinä voit mitä vain tänäkin päivänä meidän elämässämme. Siksi me ylistämme sinua ja palvomme sinua ja kiitämme, Herra, sinua. Ja pyydämme, että Herra, tapahtukoon isän tahto tänäänkin, tänään, tässä ja nyt, tämänkin kokouksen aikana, Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Jumalan muuttava voima. Varmasti on ollut kysymysmerkkiä monen mielessä, että mitä hän tuo nyt tahtoo sanoa meille, kun on noin ihmeellinen aihe ja Jumalan muuttava voima. Me monta kertaa saatamme janota valtavaa Jumalan muuttavan voiman kokemusta elämässämme, eikö vaan? Monta kertaa me etsimme sellaista, että tulisipa humaus taivaasta tänään tässä ja nyt. Ja sehän olisi ihanaa, eikö vaan, jos tänäänkin tapahtuisi niin kuin Korneliuksen kotona, että kun Pietari siellä saarnasi ja yhtäkkiä Pyhä Henki vaan keskeytti tuon koko puheen, että jo riittää, halleluja. Pietari, olet saarnasi saarnannut, ei tässä tuntikausia pölötetä niin kuin tuo norolampi monta kertaa. Mutta nyt on riittävästi tullut sanaa ja siitä humahti taivaasta niin kovasti tuossa Korneliuksen korissa, että kaikki täyttyi Pyhällä Hengellä. Halleluja! Niin kuin helluntaipäivänä tapahtui, niin tapahtui Korneliuksen korissa. Eikö olisi se mahtava asia? Oletko sinä koskaan saanut olla semmoisessa paikassa läsnä, että koko porukka on täyttynyt Pyhällä Hengellä? Oletko koskaan ollut semmoisessa paikassa niin kuin läsnä? Et ole ollut. Halleluja. No olisi mahtavaa, jos tänä päivänä, eikö vaan, oltaisiin kaikki semmoisessa paikassa ensimmäistä kertaa, jossa joka ikinen olisi Pyhällä Hengellä tullut täytetyksi. Halleluja. Olisipa kiva nähdä, kuinka tuolla kaverin pään päällä lipattelisi ja lepattelisi liekki. Eikö vaan? Halleluja. Joskus on sanottu, että kun on ollut herätyskokouksiakin, on talon katolla ollut liekit. Että palokunta on hälytetty paikalle. En minä tiedä. Niin, ne on väittänyt ja kertonut ja kirjoittanut kirjoihinkin tämmöisiä tarinoita. Kai niitä on uskottava. Onko täällä Oulussa palokunta jo hälytysvalmiudessa, kuinka herkkänä, että jos täällä alkaa oikein elotulet syttymään ja Jumalan voima alkaa ilmestymään, että palokunta alkaa tulemaan ruiskujensa kanssa tuonne, niin mitenköhän täällä sitten reagoitaisi? Ei ole tainnut Oulussa sitten sellaista kokemusta olla vielä. Mutta me odotamme sellaistakin, eikö vaan? Se on valtavaa. Koska silloin kun Jumalan muuttava voima ilmestyy, niin se näkyy ja se kuuluu kauas. Halleluja. Oli helluntaipäivänäkin, ne oli siellä koolla yläsalissa ja sitten tapahtui niin, että tuo valtava mekkala kuului, mitä tapahtui, kun se humaus tuli sinne, kun tuulispää. Niin siellä tuli niin valtava meteli tuon johdosta, että koko Jerusalemin kaupunki kuuli ja ihmisiä tuli paikalle. Tämä on tietysti tämmöinen ihana, kun Oulun lähetysseurakunnassa tulisi niin valtava humaus taivaasta, että koko Oulun kaupunki tulisi kuule kuulemaan ja näkemään, että mitä tapahtuu. Ja tämä pieni piskuinen joukko menisi kuule tuonne puhumaan kaikki jollain ihmeen kielellä kuule Jumalan suurista teoista tuonne pihalle ja kadulle. Täynnä Pyhää Henkeä. Täynnä Pyhää Henkeä. Puhuisi vieraalla kielellä. Täälläkin on kuule Oulussa monenlaisia kansalaisuuksia, eikö vaan? Niin tulisi niitä kuule Afrikasta ja Aasiasta ja Amerikasta tulisi vastaan tuolle, niin me vaan kuule polotettaisiin niiden kielellä ja puhuttaisiin Jumalan väkevistä teoista. Eikö olisi mahtavaa? Ha! Jos kuule se tapahtuisikin tänä iltana, niin ootko varautunut? Ootko ihan oikeasti? Kerta kaikkiaan, täällähän on hyvää porukkaa. Halleluja. Kyllä. On hieno asia, että sä oot noin valmistautunut. Sä oot tullut janoisena tänne. Jumalan muuttava voima. Sulla on aivan selvä hyvä asenne nyt. Kun Jumala ilmestyy muuttavalla voimallansa, niin asiat muuttuu. Halleluja. Asiat alkaa muuttumaan. Eipä arvanut
Saulus Tarsolainen, kun matkatessansa Jumalan valtakunnan työssä meni eteenpäin siellä Damaskon tiellä, eipä ajatellutkaan eikä arvannutkaan, mikä häntä kohtasi. Hän oli valtakunnan työssä, hän oli Jumalan palvelija, hän ajatteli niin, että hän täällä tekee hyvää työtä Jumalalle. Hänhän oli varmasti aivan omasta mielestänsä oikea oppinen, eikö vaan? Ei tiennyt Saulus Tarsolainen, mitä tapahtui. Kun hän sai kohdata Jumalan voiman ja kirkkauden siellä tiellä, kun hän meni. Damaskon tiellä, halleluja. Ja me saamme etsiä myöskin samanlaisia kokemuksia, mitä me saamme kuulla ja lukea helluntaipäivänä tapahtuneeksi Korneliuksen korissa ja siellä, missä Paavali kulki ja siellä, missä meidänkin esi-isämme ovat kulkeneet ja saaneet kokea valtavia asioita. Ja kyllä sinäkin olet saanut kokea, eikö vaan? Kun Jumalan pyhä henki on tullut ja vallannut, olet saattanut joskus olla monta tuntiakin jopa pyhä hengen voima alla, eikö vaan? Ja se on ollut mahtava kokemus. Mahtava kokemus, ja niitä me tarvitsemme. Niitä me kaipaamme, niitä me janoamme. Koska ne antaa meille voimaa kulkea eteenpäin. Ne on sellaisia jotain taivaallisia maistiaisia, joita me saamme maistella tässä ajassamme. Ja siinä me muutumme myöskin samalla, kun me saamme näitä kokea. Olihan se ihana, kun siellä olivat kirkastusvuodellakin nuo opetuslapset Jeesuksen kanssa. Olisi varmaan valtava Jumalan voiman ja kirkkauden ilmestyminen, koska heillä oli siellä niin käsittämättömän hyvä ollakin, että he ehdotti, että tehdäänpä tähän 3 majaa. Pietari siellä oli innokkaana jo majan rakentajana. En tiedä, oliko se ammatiltansa nyt ollenkaan niin kuin soveliasta kalastaa ruveta majoja rakentamaan, mutta kuitenkin, niin kyllähän varmaan siellä osasi majojakin rakentaa, olisi osannut, jos Jeesus olisi sen sallinut. Mutta Jumalan muuttava voima on paljon muutakin, eikö vaan? Jumalan muuttava voima on paljon, paljon muutakin kuin vain sitä, että me koemme jotain sellaisia ihania taivashetkiä hänen kanssansa. Me tarvitsemme niitä, että me jaksaisimme, mutta meidän täytyy myös ymmärtää, että me emme niiden voimalla elä koko aikaa. Me emme niiden voimalla voi elää ja menestyä tässä ajallisessa elämässämme jatkuvasti, vaan me tarvitsemme jotain paljon enemmän. Me tarvitsemme jotain paljon kestävämpää ja pysyvämpää. Jumala antaa meidän kokea ihania taivashetkiä monella eri tavalla. Ja mä ymmärtäisin näin, että hän on niin monipuolinen ja rikas antaja, että me emme edes ymmärrä kirjoituksista, emmekä muutenkaan käytännössä, kuinka monella tavalla hän voi ilmestyä meidän elämässämme. Kuinka monella tavalla hän voi antaa meille tuota voimaansa. Ja me emme saa koskaan rajoittaa Jumalaa. Siksi meidän täytyisi olla sydämen avoimena tänäkin päivänä, niin kuin me tässä huomasimme, että täällä oli sydämiä avoimena, niin jotain sellaista pientä taivaallista ripausta satoi meidän päällemme tässä hetkessä ja me saimme nauttia, ottaa vastaan sen, kun on sydän avoimena. Ja se on tärkeää, että siellä missä on avoimet sydämet, siellä Jumalan henki voi liikkua. Siellä voi myöskin Jumala tehdä uutta ja yllättävää, mutta kuitenkaan hän ei poikkea sanastaan, se on muistettava. Mitään sellaista ei kuitenkaan saa hyväksyä, joka tulee meidän keskellemme, jota me emme voi sanalla vahvistaa. Ja siinä täytyy olla myöskin tarkkana, koska Jumala ei tee mitään sellaista, mikä on häntä itseänsä vastaan, hänen sanansa vastaan. Mutta mä puhuisin tänään enemmänkin nyt siitä, kiitos Jumalalle, että hän antoi meidän näin aloittaa tämän kokouksen, mutta puhua siitä, mikä on tänään sydämelle laskettu, on siitä Jumalan muuttavasta voimasta, joka on pitkäkestoisempaa, joka on sitä kantavampaa. Koska mä uskon näin, että Jumalan muuttava voiman tarkoitus on koko elämämme ajan kantaa meitä läpi kaikkien taisteluiden, läpi kaikkien vaikeuksien, läpi kaikkien elämän tilanteidemme aina voittoon asti, että me pääsisimme perille. Jumalan muuttavan voiman tarkoituksena on antaa meille elämämme jokaiselle päivälle riittävä voima, että me selviydymme niistä haasteista, mitkä arjen keskellä meidän elämässämme on.
mitä arjen keskellä me joudumme perheemme parissa viettämään ja mitä me joudumme kokemaan myöskin työelämässä ja jossain, missä lie olemmekin. Ne hetket on myös todella meille tärkeitä ja Jumalalle tärkeitä. Ja tuo Jumalan muuttava voima varustaa meitä sitä varten, että me tässä ajassa uskovina pääsisimme perille asti hänen armossansa. Täällä sanotaan toisessa korintolaiskirjeessä 3. luvussa, jos sulla on Raamattu mukana, niin voit, mulla on täällä aika monta Raamattu kohtaa tänään tässä, niin katsotaan näitäkin tässä, niin toisen korintolaiskirjeen 3. luvussa, siellä sanotaan 18. jakeessa tämmöinen sana tästä Jumalan muuttavasta voimasta siihen liittyen. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Tämä on se meidän muuttumisemme päämäärä, eli me tulemme Kristuksen kaltaiseksi, mutta matkan aikana me muutumme koko ajan ja katselemme hänen kirkkauttansa kuin kuvastimesta. Me muutumme kirkkaudesta kirkkauteen koko ajan tässä ajassa eläessämme ja me tulemme jatkuvasti hänen kaltaisekseen. Ja tämän muutoksen, tämän voiman antaa Herra, joka on henki. Ja se on tärkeää muistaa kaikessa, että kun puhutaan Jumalan muuttavasta voimasta ja hänen voimastansa yleensäkin, niin mistä se lähtee? Se lähtee hänestä ja hän on tuon alulle panija, joka saa kaiken aikaan. Jumala on siis hän, joka muuttaa meidät. Ja se on muutosprosessi, joka on koko elämämme kestävä prosessi. Siihen liittyy niitä hetkiä, niin kuin tänään saimme maistaa ja kokea vähän, niin kuin saamme jonain päivänä maistaa ja kokea, että me saamme tulla täyteen Pyhän Henkeä ja saamme iloita hänen voimansa kosketuksesta. Ja sinä ja minä me olemme, niin kuin eilen tuolla toisessa paikassa julistin sitä, että me olemme jokainen saaneet sen valtavan muuttavan voiman kokea kerran, kun me tulimme uskoon. Ainakin silloin me tiedämme, että Jumalan muuttava voima tuli meihin ja muutti meidät, koska meistä tuli uusia luomuksia. Me emme enää olleet sen jälkeen sama ihminen, vaan me muutuimme. Ja jos tuossa tilanteessa joku menee sanomaan, että tämä voima tuli minusta, tai tuo kaveri muutti minut, kun se rukoili minun puolestani, tai jotain muuta, esi-isien hyvät teot, tai jotain muuta, niin se on kyllä niin paksua valhetta kuin olla ja voi. Kukaan ei voi muuttaa itseänsä, eikä kukaan toinenkaan voi muuttaa toista. Eikä mitkään teot, eikä mitkään asiat muuta meitä, paitsi Jeesus. Ja hän on ainoa tuo muuttavan voiman lähde. Ja niin kuin me saimme kokea silloin sen, niin me voimme tässä matkan varrella kokea vastaavia voimallisia kokemuksia elämässämme, kun hän tekee meissä muutostyötä. Mutta tämä, että Jumala antaa meille tämän muutoksen, niin häneltä tulee myös siihen se voima. Toisen korintolaiskirjan 4. luvussa, 7. jakeessa muun muassa sanotaan tästä voimasta. Näin Paavali sanoi, että mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan eikä näyttäisi tulevan meistä. Että tämä aarre on saviastioissa, näissä saviastioissa, mikä tässäkin nyt seisoo kahdella savijalalla, on se aarre täällä sisällä.
mutta että se voima, tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä, niin siitä ei ole mitään epäselvyyttä. Kun me tiedämme, että Jumala joskus voi ilmestyä meissä sellaisella voimalla, niin tuo voima on itse asiassa hyvin paljolti jo meissä. Hän asuu meissä. Ja me emme ymmärrä, että miten se tapahtuu, kun tiedemiehekään eivät pysty sitä ymmärtämään. Mutta he jollain anturoilla voivat mitata, että tapahtuu jotain suuremmoista, kun Jumalan voima lankeaa. Tuleeko se ylhäältä alaspäin vai alhaalta ylöspäin vai molemmista suunnista tai mikä siinä tapahtuu, sitä minä en voi sanoa. Mutta kun Kristus asuu meissä, hän on Jumalan voimana pyhän henkensä kautta meissä, niin enhän minä voi tietää, että kun voima ilmestyy, että tuleeko se hänestä sisältäpäin vai ulkoapäin, koska hän on sielläkin. Koska hän on joka puolella, eikö vaan? Jumala on kaikkialla läsnä oleva. Niin, mutta tuo aare on meissä saviastioissa, että Jumalalta tulee tuo voima eikä meistä. Ja siellä sanotaan myöskin tästä voimasta ensimmäisen Pietarin kirjan 4:11 tällä tavalla. Ensimmäinen Pietarin kirje 4:11. Jos sulla on Raamattu, niin sieltä voi niitä katsella, että aika monta näitä kohtaa, mutta ensimmäinen Pietarin kirje 4:11 sanoo tästä voimasta, myöskin liittyy palvelemiseen. Kun Jumala on antanut meille tuon voiman tähän saviastiaan, sitä kutsutaan myös aarteeksi, niin tässä sanotaan, että jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Sitten sanoo, että jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tässä on ainakin kaksi semmoista asiaa, mitä haluan sanoa. Kun joku palvelee, niin tässä sanotaan, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Että me emme tarvitse palvella omassa voimassa, koska Jumala antaa siihen tehtävään, mitä me teemme, niin voimansa. Se on meille semmoinen niin kuin lohdutuksen sana, että kun me saamme kutsun ja tehtävän, niin Jumalalta tulee voima sen suorittamiseen. Jos sinä olet johonkin tehtävän kutsuttu, niin silloin sinun täytyy vain luottaa siihen, että kun sinä otat askeleen sitä tehtävää kohden, niin tuo Jumalan muuttava voima antaa sinussa voiman myöskin tehdä se työ, tehdä se tehtävä. Ja silloin kun me teemme Jumalan voiman mukaan sitä työtä ja me teemme omassa voimassa, niin me emme silloin myöskään uuvuta itseämme, emmekä väsy sillä lailla. Kyllähän me väsymme totta kai luonnollisesti, mutta jos me tekisimme kaiken sen omassa voimassamme ja yrittäisimme tehdä Jumalan tekoja, aika vaikeaa. Varmasti uupuisimme ja väsyttäisimme itsemme ja tulisimme lopulta romahtamaan, eikö vaan? Jos me yrittäisimme tehdä Jumalan tekoja hänen voimassansa, mutta tekisimmekin kuitenkin sitä omassa voimassamme, niin ei sitä mitään tule. Voimme yrittää jonkun aikaa. Mutta tämän tähden on turvallista mennä kutsussa eteenpäin, koska Jumala tulee aina mukana. Ja hän antaa voimansa siinä kutsussa tulla mukana. Hän antaa siihen palvelukseen voiman tehdä se palvelus. Mutta toinen asia, mihin haluan kiinnittää huomiota myös tässä, että kun sanotaan, että palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta, ja sanotaan, että hänen on kunnia ja valta aina ja kaikista. Koska hän antaa voiman, niin hän saa kaiken kunnian. Kun se on hänen voimansa, niin kaikki työ on myös hänen työtänsä ja kaikki kunnia tulee hänelle. Silloin jokainen ymmärtää, että tämä ei ole tapahtunut ihmisvoimalla, vaan se on Jumalan voimalla. Siksi hän on hyvin tarkka siitä, että hän ei kunniansa jaa myöskään kenenkään palvelutyön tehtävän kautta, että tapahtuisi kaikki, mitä Jumalan voima vaikuttaa.
Jos ei tapahdu mitään, on hyvä kysyä palveluja niin kuin minun. Kuka toimi? Kuka teki työn? Koska mä ymmärtäisin, että tässä on ainakin minulla ja monella muullakin Jumalan palvelijalla sellainen rippihetki edessä. Jos nyt käytän tämmöistä termiä. Koska kyllähän me Raamatusta luemme ja tiedämme, että kun Jumala toimii, niin silloin tapahtuu. Ja ne ei ole ihmistekoja. Jos me toimimme ja palvelemme Jumalan nimissä ja teemme työtä ja mitään ei tapahdu, pitkän aikaa on tehty ja mitään ei tapahdu, ei tapahdu. Niin Jumala ei ole saanut silloin kunniaa, eihän. Ja silloin ei ole voinut olla myöskään Jumalan voima tekemään sitä työtä. Et tässä on niinku tällaisia, no se kuuluu vähän toiseen kategoriaan, mutta haluan siitä nyt vähän viitata, koska haluan nyt puhua itselleni edes tämän verran tänään. Halleluja. Se pistää meidät herkälle paikalle ja tunnustaa se, että itsessämme me emme voi yhtään mitään. Ja silloin ei kannata yrittää. On paljon parempi jäädä kotiin. Paljon parempi vaan odotella, että Jumala antaa sitten voiman. Antaa sen varmasti sen tehtävän, antaa varmasti sen voima ja tekee silloin sitä työtä hänen voimassansa. Mutta niin monta kertaa siihen voi mennä aikaa, monia vuosia, eli vuosikymmeniä, ennen kuin me taivuumme pois alta, että Jumala saisi ilmestyä, hän saisi kunnian. No, sillä tiellä minäkin tässä menen. Kiitos Jumalalle. Halleluja, hänen armostansa. Mutta niin kuin sinullekin tämä viisaudeksi opiksi. Mutta tässä tärkeintä, kun Jumala vaikuttaa muutoksen, niin Jumala antaa voiman. Mutta sen lisäksi Jumala antaa myöskin tähän muutokseen kasvun. Katsotaan Markuksen evankeliumissa 4. luvussa. Markuksen evankeliumin 4. luvussa on kohta, jossa puhutaan tästä, että mistä tämä muutos tapahtuu, Jumalan voiman muutos tapahtuu ja mitä se aiheuttaa? Siis nyt puhutaan siitä yksilötasolla tapahtuvasta muutoksesta koko ajan, mitä sinussa tapahtuu ja minussa tapahtuu, kun Jumalan muuttava voima tulee meihin asumaan. Markus 4 ja siellä sanotaan 26-28 jakeissa näin. Ja hän sanoi, niin on Jumalan valtakunta kuin jos mies kylvää siemenen maahan. Ja hän nukkuu ja hän nousee öin ja päivin. Ja siemen orastaa ja kasvaa, hän ei itse tiedä miten. Sillä itsestään maa tuottaa viljan, ensin korren, sitten tähkän, sitten täyden jyvän tähkään. Tässä kerrotaan siitä, kuinka Jumalan valtakunta edistyy, kuinka Jumalan valtakunta kasvaa, kuinka Jumalan valtakunta ilmestyy ihan itsestään. Jumalan valtakunta sisältää Jumalan muuttavan voiman, koska Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Näin sanotaan sanassa. Ja nyt sitten tästä Jumalan antamasta kasvusta, kun mies vain on siemenen antanut sinne maahan, eli Jeesus on kylvänyt sinne sanansa eri palvelijoidensa kautta meidän sisimpäämme maaperään, niin tuo vaan tuo isäntä sitten menee nukkumaan ja heräilee ja menee nukkumaan ja heräilee ja ihmettelee, että kun hän on mitään ihmeempää tässä touhuilua tehnyt, niin tuolla vaan alkaa tuollaisia tökkejä nousemaan maasta, siellä niitä varsia alkaa näkymään ja sitten tulee tähkää ja niin poispäin. Sehän on ihmeellistä ja tästähän Paavalikin sanoi Korinton seurakunnalle, mennään tänään monta kertaa Korinton seurakunnan puolelle. Korinton seurakunnalle kirjoitti, kun siellä oli sellaista ihmeellistä känää tullut, kun ne riiteli, että kuka täällä nyt on paras opettaja ja kenenkä lahkoon minä nyt lähtisin kelkkaan ja niin poispäin. Niin siinä yhteydessä hän siellä sanoi ensimmäisen korintolaiskirjan 3. luvussa, kun siellä sanotaan
neljännestä jakeesta alkaen, että kun toinen sanoo, minä olen Paavalin puolta ja toinen, minä olen Apolloksen, ettekö silloin on niin kuin ihmiset ainakin kysyy, että mikä Apollos sitten on ja mikä Paavali on. Palvelijoita, joiden kautta te olette tulleet uskoviksi. Palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Hän sanoi, minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala on antanut kasvun. Niin ei siis istuttaja ole mitään, eikä kastelijakaan. Aika mahtavasti sanottu, ei mitään. Kuule, Apollos ja Paavali on tehnyt hikihatussa töitä ja sitten itse Paavalikin vielä toteaa, että ei istuttaja ole mitään. Siis hän oli istuttamassa, eikä kastelijakaan, Apolloskaan ollut yhtään mitään, vaan Jumala, joka kasvun antaa. Siis turhaan en vielä väitteli niistä ihmisistä ja yritti mennä lahkohengessä perään, toisten perään ja kieltää toisista ja niin poispäin. Kun ei ollut yhtään mitään ihmisiä. Ne vaan teki sen armon mukaan työtä, niin kuin tänäkin päivänä me reppanat tehdään samalla lailla armosta työtä. Mutta ei me olla yhtään mitään. Ei me saada mitään aikaiseksi muuta kuin vaan kastella, istutetaan ja kastellaan. Koska kasvua ei tapahdu muuta kuin Jumalan antamana. Jumala vain voi antaa kasvun, eikö valtavaa? Niin. Ja se on sen takia, koska hän on ainoa, joka saa kunnian. Eli tässä on, että Jumala antaa sen muutoksen tulla. Hän vaikuttaa sen muutoksen voimallansa ja hän antaa sen kasvun. Ja monilla muilla kohdilla voisi tätä asiaa vielä vahvistaa, mutta ei nyt tässä ajassa käytetä siihen enempää. Jumala antaa siis koko ajan sen kasvun, koska hän vaikuttaa meissä myöskin kaiken sen, mitä hän haluaa vaikuttaa meissä. Eikö ihmeellistä? Kaiken sen, mitä hän haluaa tahtonsa mukaan vaikuttaa meissä, hän vaikuttaa meissä. Filippiläiskirjeessä toisessa luvussa siellä sanotaan näin. Filippiläiskirjeen toinen luku ja siellä on 13 jae, joka sanoo muun muassa tästä asiasta näin. Filippiläiskirjeen toinen luku 13 jae. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Eikö valtavaa? Uskomatonta. Kuulostaa, eikö vaan uskomattomalta tämä? Mutta se on uskottava, kun se on Raamatussa, eikö vaan? Jumala vaikuttaa sinussa ja minussa, että meillä alkaa tulemaan tahtominen. Jumala antaa meille jotain sellaista säpinää tänne sisimpään, että alkaa vaivautumaan, että nyt ei kaikki asiat ole kunnossa. Jumala vaikuttaa, että mä tahtoisin nyt muuttaa tässä nyt elämässäni jotain. Mä tahtoisin, että nämä asiat nyt muuttuisi minun elämässä. Mä tahtoisin, että mä saisin tehdä jotain toisin. Jotain, mitä ikinä se onkaan, niin Jumalan hyvä tahto alkaa vaikuttamaan, että me tahtoisimme yhtyä hänen hyvään tahtoonsa. Hänen muuttava voimansa ilmestyy tällä tavalla meidän elämässämme. Ja kun meillä tulee tarpeeksi tahtomista, niin mehän alamme siinä omassa heikkoudessamme rukoilemaan Jumalalta, armahda minua, minä haluan tehdä jotain. Minä haluan olla sinun palvelijasi, minä haluan mennä ja tehdä ja julistaa evankeliumia tai auttaa ihmisiä, lähimmäisiä. Minä haluan, oikein niin kuin melkein 2-vuotias kauhukakara, joka hyppii selällänsä lattialla, että minä haluan. Tahtoo karkkia kaupassa, halleluja, tahtoo. Minä en lähde täältä ennen kuin saan. Niin Jumala vaikuttaa meissä kauhukakaroissa joskus sellaista, että minä en tahdo. Minä en suostu lähtemään täältä seurakunnasta ennen ulos, ennen kuin pastori antaa mulle tehtävän. Eikö olisi mahtavaa? Olisi ihana, kun olisi semmoisia kauhukakaroita seurakunnan pullolla, joka saisi välillä tämmöisiä raivokohtauksia. Heittäyty selälle lattialle ja pyörisi kuin väkkärä, siinä ei breakdanssia vaan jotain muuta. Pyhän hengen voimassa vaikkapa, mutta huutaa, että minä tahdon.
Minä tahdon palvella. Jumala on antanut silloin sen. Sinä olet varmasti joskus pyörinyt siellä kotona lattialla ja huutanut samalla lailla yksin hiljaisuudessa Jumalan puoleen ja itkenyt, että saisit tehdä jotain. Toivottavasti on vaikuttanut Jumala sillä lailla, niin kuin onkin. Mutta sen lisäksi hän alkaa vaikuttamaan meissä sitä tekemistä. Kun hän vastaa meille sen tahtonsa mukaisesti, niin se muuttava voima muuttaa meidän sydämemme ja asenteemme ja mielemme, antaa tarvittavan voiman, että me voimme lähteä tekemään sitä tehtävää. Eikö vaan? Ja ajattele, se on kaikki Jumalan tahtoa ja hän tekee tahtonsa mukaisesti. Sanotaan toisella sanasta, hän tekee niin kuin hän tahtoo. Ja hän on valinnut meidät kanaviksensa välittääkseen tahtoansa eteenpäin meidän kauttamme. Näin Jumalan sanasta me näemme. Ja on ihana kohta tuolla vanhan liiton puolella jo Hesekielin 36 luvussa, kun tämä uusi liitto ilmoitettiin. Ja uusi liitto ennustettiin, profetoitiin, että Israelin heimo ja Juudan heimo tulee saamaan tällaisen liiton joskus aikoinaan. Niin siinä käy niin ihanasti Hesekielin 36 luvussa ja 26 ja 27 jakeessa tämä jumalallisen alkuperän ja voiman niin kuin lähtötilanne ja kaiken loppuun saattamisen ilmentymä näiden jakeiden kautta. Niin mä luen nämä tästä. Sanotaan 26-27 jakeessa. Ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan. Noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Halleluja. Ajattele, kun Jumala sanoo tästä uudesta liitosta, mitä tapahtuu siinä uudesti syntymisen yhteydessä ja siitä eteenpäin, että Jumala antaa uuden sydämen. Jumala antaa uuden hengen. Jumala poistaa ruumistanne kivisydämen. Ja Jumala antaa lihasydämen. Jumala antaa henkensä sisimpäämme ja hän vaikuttaa sen, että me vaellamme käskyjen oikeuksien mukaan ja pidämme ne. Onko sinulla tällainen Jumala? Oletko kuullut? Näin valtava Jumala. Hän on näin sanassansa ilmoittanut, eikä hän voi valehdella. Ei, hän voi valehdella. Hän on totuus. Amen. Ja koska Jumala vaikuttaa tämän kaiken, niin Jumala myöskin saa kaiken kunnian. Eikö ole valtavaa? Tämä Jumalan muuttava voima tekee tämän kaiken meidän elämässämme. Ja se tapahtuu, minkä hän on aivoitellut. No olemmeko me sitten vain tällaisia robotteja ja ototamme suu auki, mitä Jumala tekee? No valitettavasti emme ole. Sano nyt näin tänään, mutta valitettavasti emme ole. Koska meillä todellakin on oma tahto. Ja meillä on aina mahdollisuus valita erinäisissä tilanteissa. Ja kun me vastustamme niin paljon, ja vaikka tuo on tapahtunut jo, että Jumala on muuttanut meidät ja tehnyt tämän valtavan muutostyön, että meistä on tullut uusi luomus. Niin me niin kuin eilen tuossa sanoin julistuksessa, niin hanakasti haluttaisiin hakea ristiltä jatkuvasti sitä vanhaa luomusta, sitä turmeltunutta syntistä kaveria, Aatamia ja Eevaa, matkaseurueeksi. Ja vielä muistella ja kaivella sen vanhan Aatamin tai Eevan ominaisuuksia ja taipumuksia ja kykyjä ja sitten vielä huomata sekin, että kuinka karmean syntinen se on ja hyi olkoon, miten paha ihminen.
Ja kuitenkin me halutaan aina ottaa ja matkata sen kanssa vähän, että jospa tätä nyt pikkusen voisi korjailla ja jospa mä voisin vähän pyhittää tätä vanhaa Aatua tai Eevaa, niin kyllähän se siitä sitten tokenee ja kyllä se sen kanssa sitten onnistuu. Mutta kun se ei onnistu, sehän onkin aivan täysin käsittämätöntä meille tässä vaelluksessa ymmärtää, ainakin minulle vielä on ollut tämä asia hyvin käsittämätöntä. Että miten minä voin olla kuollut siellä ristillä. Ja sitten minussa on kuitenkin uusi luomus, jossa Jumala vaikuttaa kaiken ja jossa minä elän Kristuksessa ja jossa minä saan elää täydellistä elämää Kristuksen kanssa. Vapaana siitä vanhan luonnon aiheuttamista asioista, kaikesta mitä vanha luomus oli saanut kohdallensa kokea, kaikesta siitä syntielämästä, missä se vaelsi. Kaikesta siitä seuraamuksista, mikä tuli. Miten minä voin, kun minähän olen tässä näin. Tässähän minä olen ja peiliin kun katson, niin melkein saman näköinen. On kuulemma vähän nuorentunut sen jälkeen, kun rupsahtanut ruumis kuoli. Mutta, niin, minulla olisi hyvä olla kuvia mukana ja näyttää, että tämän näköinen oli ennen ja nyt tämän näköinen. Mutta on se vaikea meille ajatella. Mutta kun me emme pysty tätä muuten ottamaankaan vastaan kuin uskossa. Lukea sana ja uskoa se, mitä sanassa sanotaan. Ja elää sen mukaan, tuntupa mistä, miltä tahansa meistä. Koska sitä on tämän muuttavan voiman vaikutus meissä, että me suostumme pyhityselämään. Että me lähdemme matkaan hänen kanssansa ja annamme hänen pyhittää meitä. Koska ilman pyhitystä ei ole kukaan näkevä Herraa, sanotaan. Me olemme vanhurskautettuja kertaheitolla, niin kuin siellä eilen julistin. Me olemme uudesti syntyneet kertaheitolla. Me emme koskaan enää uudesti synny, emme koskaan enää vanhurskaudu. Me olemme aina samalla lailla yhtä 100% uudesti syntyneitä ja yhtä 100% vanhurskaita. Mutta sen lisäksi meidät pyhitettiin, eli meidät erotettiin Jumalalle. Ja meidän kuulumme tänä päivänä Jumalalle, koska Jeesus, karitsan veri, hän osti sillä verellään meidät omaisuudeksi Jumalalle. Meidän otsassa lukee leima, belongs to God, kuuluu Jumalalle. Ei ole Made in China, eikä Korea, eikä Hong Kong. Niin, se on taivaassa tehty, made in heaven. Niin, Made in heaven, suomalaisittain. Se on taivaassa tehty kuule tämä luomus, missä nyt vaellamme. Mutta sen jälkeen, kun me tulimme erotetuksi Jumalalle, eli pyhitetyksi, me olemme siitä lähtien ollut täydellisesti pyhiä Jumalan silmissä sen tähden, mitä Jeesus teki. Mutta me jatkuvasti tulemme yhä vain pyhemmäksi ja pyhemmäksi ja pyhemmäksi. Halleluja. Kun me suostumme tähän Jumalan muuttavan voiman työhön. Pyhä pyhittyköön ja saastainen saastukoon. Ja se on ihan käsittämätöntä, että miten mun tarvii mitään tehdä. Enkö mä voi mitenkään parannella itteeni. Olisi niin kiva, kun vähän sen voisin saada tuosta niin kunniaa raapastua, että minä niin rukoilin ja minä niin paastosin ja minä niin palvelin ja minä niin luin sanaa. Niin minusta tuli näin pyhä. Nämä kaikki tarvitaan siihen, koska se on sitä pyhityselämää. Mutta me emme omassa voimassamme voi sitä saada aikaiseksi. Siksi, niin kuin omassa elämässä olen huomannut, niin on välillä ahrasta tämä taivallus ollut. Voi että, ja oikein Jumala salli, että meni oikein lain allekin oikein kunnolla, että oli niin lakihenkinenkin, että ahristi kyllä koko ajan. Sallii tämmöisiä ihania koulutuksia meille, että me ymmärtäisimme pikkuhiljaa enemmän tuosta armosta ja siitä, että hänen on kaikki työ. Halleluja. Mutta pala palalta tämäkin asia meille kirkastuu. Uskon näin.
Mutta tässäkin Hesekielin kohdassa tulee ihan selkeä viesti, että se on kaikki Jumalan työtä, mitä 36 luvun 26, 27 jälkeen sanottiin. Se on alusta loppuun asti Jumalan työ. Ja Jumala tekee se. Ja sinunkin täytyy nyt muistaa vaan se, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Jos me olemme Kristuksessa niin kuin me olemme silloin Kristuksessa, kun me uskomme häneen ja riipumme hänessä kiinni, niin me olemme siinä Kristuksessa silloin hänessä olemme. Ja silloin me olemme uusi luomus. Uusi on sijaan tullut. Kaikki vanha on kadonnut. Hups. Tässä olisi paljon keskusteltavaa ja mietittävää sanavalossa ja pohdittavaa oikeasti, mitä sielunhoitoterapiassa me teemme. Mitä me teemme oikein sielunhoitoterapiassa? Mitä me teemme? Ronkimmeko me sitä vanhaa luomusta? Ja kaivammeko me sitä vanhaa luomusta sieltä haudasta koko ajan esille? Mä heitän vaan kysymyksen. Uudessa luomuksessa, kun me vaellamme, ei uudessa luomuksessa ole vanhan ihmisen traumoja. Ei uudessa luomuksessa ole vanhan ihmisen syntiseuraamuksia. Ei uudessa luomuksessa ole yhtään mitään siitä vanhasta, koska vanha on kadonnut. Uusi on sijaan tullut. Ajattele, jos me pystyisimme elämään uudessa luomuksessa, niin kuin alussa.